Hello! Erika täällä. Mä haluaisin sulle näyttää yhten semmoisen jutun, kun sitä on Soluni Glow. Se on energiajuoma Solunilta. Mä käytän sitä niinku tällä hetkellä eka kerta. Mä auken sen tästä. Chops. Ja mä maistan. Se njam. Se on todella hyvä. Elikkä siis on semmoinen vähän happan, mutta hyvä makuinen juttu. Kannattaa kokeilla. Mutta sitä saa vaan Solunista. Sitä ei ole missään kaupassa. Että jos sulla on kiinnostusta asiaan, ota muuhun yhteyttä. Ja yksinkertaisesti laita mulle viesti ja kysy lisää. Mä kerron sulle vähän lähempää, mikä tää saattaa olla. Niin. Mä tykkään siitä. Se on, mä lisään sen vieläkin, että toi on sellainen niinku sitä kun mä sanoin, sitä kaupassa ei löydy. Ja se ei ole sellainen kemia, mikä on esimerkiksi Red Bull ja muut energiajuomakaupassa. Tää on puhtaasta suomalaisesta luontosta. Ja tässä on kofeiinia. Et sitä lapset alle 18-vuotiaat eivät saa käyttää. Tosiaan se on siis niinku aikuisille ja nuorille aikuisille. Ja tietenkin tässä on myös sellainen juttu, että on oma semmoinen niinku annos, päivän annos, mitä ei saa ylittää. Koska muuten se alkaa vaikuttele sun mielenterveyteen. Mä suosittelen, kokeile, jos se sopii sinulle. Koska siis tää on terveellistä. Tässä ei ole semmosia myrkkyjä